Olen Katariina Kalliolainen ja toimin vastaavana asiantuntijalääkärinä Kelassa. Nyt kerron, mitä tietoa BC-lausuntoon kannattaa kirjata, kun potilaasi hakee alle 16-vuotiaan vammaistukea tai 16 vuotta täyttäneen vammaistukea. Esityksessä aluksi lyhyesti etuuksien myöntöperusteet ja sen jälkeen kuvitteelliset esimerkkilausunnot. Aloitetaan alle 16-vuotiaan vammaistuesta. Tuen tavoitteena on tukea vammaisen tai pitkäaikaisesti sairaan lapsen elämää. Tuen yläikäraja on tällä hetkellä 16 vuotta, mutta vuoden 2027 alusta tulee voimaan lakimuutos, jossa tuen yläikäraja nousee 18 vuoteen. Samalla tuen nimi muuttuu lapsen vammaistueksi. Tällä dialla näet lyhyesti tuen myöntöperusteet. Lapsella on oltava hyvän kliinisen käytännön mukaisesti diagnosoitu sairaus tai vamma. Sairauden tai vamman aiheuttama ylimääräinen hoito, huolenpito ja kuntoutus aiheuttaa vanhemmalle tai muulle lapsen hoidosta huolehtivalle rasitusta ja sidonnaisuutta. Rasitusta ja sidonnaisuutta aiheutuu vähintään 6 kuukauden ajan ja se on määrällisesti ja laadullisesti ikätasoista suurempaa. Hoidon, huolenpidon ja kuntoutuksen on myös oltava hyvän hoitokäytännön mukaista. Mitä tietoja Kela tarvitsee päätöksen tekemiseksi? Tarvitaan sairausdiagnoosi ja tieto diagnoosin perusteista. Tarvitaan tieto toteutuneesta ja suunnitellusta hoidosta ja kuntoutuksesta sekä näiden vasteesta. Tarvitaan tieto myös jatkosuunnitelmista ja sairauden ennusteesta. Entä jos diagnostiikka on vielä kesken? Oirediagnoosit ovat harvoin riittäviä. Etuutta ei voida myöntää, jos ei ole varmuutta sairauden olemassaolosta eikä hoitoa ole vielä aloitettu. Tukea kannattaa hakea, kun diagnoosi on asetettu ja hoito ja kuntoutus on aloitettu. Tuki voidaan myöntää 6 kuukautta takautuvasti. Lausuntoon kirjattu lapsen toimintakyvyn kuvaus on tärkeä, kun Kelassa arvioidaan oikeutta vammaistukeen. Toimintakyvyn kuvaukseen on hyvä kirjata esimerkiksi, miten lapsi liikkuu, syö tai kommunikoi. Millaiset kognitiiviset taidot tai vuorovaikutustaidot hänellä on. Missä lapsi tarvitsee apua, ohjausta tai valvontaa. Missä hän selviää ikätasoisesti. Lausunnon lukijan tulisi saada käsitys siitä, millainen ero hoidossa ja huolenpidossa on verrattuna samanikäiseen terveeseen lapseen. Toimintakyvyn kuvauksessa voi hyödyntää myös muiden ammattilaisten kokoamaa tietoa. Tarvittavia tietoja ovat myös lapsen hoito- ja kuntoutussuunnitelma sekä varhaiskasvatuksessa tai koulussa tehdyt erityisjärjestelyt. Onko perheellä kenties sosiaalipalveluiden tai lastensuojelun tukitoimia? Lääkärilausuntoon tarvitaan ajankohtaiset tiedot, joten se voi yleensä olla enintään noin 6 kuukautta vanha. Lausuntoon ei ole tarpeen kirjata omaa arviota tuen tasosta. Siirrytään 16 vuotta täyttäneen vammaistukeen. Tuen tavoitteena on helpottaa vammaisen tai pitkäaikaisesti sairaan henkilön jokapäiväistä elämää, työtä tai opiskelua. Tuen alaikäraja on tällä hetkellä 16 vuotta, mutta vuoden 2027 alusta tulee voimaan lakimuutos, jossa tuen alaikäraja nousee 18 vuoteen. Samalla tuen nimi muuttuu aikuisen vammaistueksi. Tällä dialla näet lyhyesti tuen myöntöperusteet. Ikäraja on edellä kerrotun mukainen. Toimintakyvyn on oltava vähintään vuoden ajan heikentynyt. Tuen myöntöön ja tuen tasoon vaikuttaa sen lisäksi sairaudesta aiheutuva haitta, avun, ohjauksen tai valvonnan tarve sekä korotetussa tuessa mahdolliset erityiskustannukset. Tuki on tarkoitettu henkilölle, joka ei saa eläkettä. Huomioi, että kuntoutustuki on määräaikainen eläke, jolloin vammaistukea ei ole mahdollista saada. Jos henkilö on kuntoutustuella, arvioidaan oikeus eläkettä saavan hoitotukeen. Mitä tietoa Kela tarvitsee päätöksen antamiseksi?
Tarvitaan sairausdiagnoosi ja tieto diagnoosin perusteista. Tarvitaan tieto toteutuneesta ja suunnitellusta hoidosta ja kuntoutuksesta sekä näiden vasteesta. Tarvitaan myös tieto jatkosuunnitelmista ja sairauden ennusteesta. Toimintakyvyn kuvauksen on hyvä olla konkreettinen. Mitä havaintoja teet toimintakyvystä vastaanotolla? Mihin potilas kykenee, mihin ei? Miten hän puhuu, liikkuu tai muistaa? Mitä apuvälineitä hän käyttää? Millaista avun, ohjauksen tai valvonnan tarvetta havainnoit? Toimintakyvyn kuvauksessa voi hyödyntää myös muiden ammattilaisten kokoamaa tietoa. Lääkärinlausuntoon tarvitaan ajankohtaiset tiedot, joten se voi yleensä olla enintään noin 6 kuukautta vanha. Lausuntoon ei ole tarpeen kirjata omaa arviota tuen tasosta. Kelassa arvioidaan lausuntoon kirjoitetun toimintakyvyn kuvauksen perusteella, onko henkilön toimintakyky etuusohjeen määritelmän mukaisesti heikentynyt. Toimintakyky katsotaan heikentyneeksi, jos henkilöllä on sairaudesta johtuen vaikeuksia itsestä huolehtimisessa, välttämättömissä kotitaloustöissä, kodin ulkopuolisessa asioinnissa tai työssä tai opinnoissa. Myös haitanarvioinnissa lausuntoon kirjattu toimintakykykuvaus on olennainen. Haitan arvioinnissa toimintakykyä verrataan sosiaali- ja terveysministeriön haittaluokituksen esimerkkeihin kohdassa yleinen toiminnanvajaus. Haitan arviointi tehdään Kelassa. Samoin avun, ohjauksen ja valvonnan tarvetta arvioitaessa lausuntoon kirjattu objektiivinen tieto on tärkeää. Seuraavaksi kuvitteellisiin esimerkkilausuntoihin. Ensiksi on vuorossa lapsen vammaistukea varten kirjoitettu lausunto. Alkuun henkilötiedot. Kohdassa lausunnon tarkoitus valitaan lapsen vammaistuki, jolloin avautuvat etuuteen liittyvät täytettävät kohdat. Kohtaan diagnoosit kirjataan lapsen sairausdiagnoosit tärkeysjärjestyksessä. Kohta sairaustiedot. Aiemmin lapsesta on jo tehty lausunto myös kehitysvammapoliklinikalta kuntoutusta varten. Samalla lausunnolla olisi voinut hakea myös vammaistukea, jolloin lausuntolomakkeesta olisivat avautuneet tarpeelliset kohdat rastittamalla sekä ruudut kuntoutus- että lapsen vammaistuki. Nyt Kelassa on lapsesta jo kehitysvammapoliklinikalla kirjoitettuja aiempia tietoja, joita voidaan hyödyntää myös vammaistukipäätöksessä. Tässä uudessa lausunnossa on lyhyesti, mutta riittävällä laajuudella kuvattu lapsen sairauteen liittyvät esitiedot sekä vastaanottokäynnillä lääkärin tekemät havainnot nykytilasta. Sairauden ennuste on kerrottu lyhyesti. Kehitysvamma ei parane, mutta lapsi voi oppia uusia taitoja omaa tahtiaan. Iänmukaista taitotasoa lapsi ei saavuta. Kohtaan toimintakyky. Lääkäri on kirjannut tietoa lapsen toimintakyvystä eri ympäristöissä, kotona, esikoulussa ja kavereiden kanssa. Lausunnosta tulisi käydä ilmi, onko lapsen nykytilaa ja toimintakykyä arvioitu vastaanotolla vai etänä. Lausunnon laatijan on hyvä pohtia, onko nykytilaa ja toimintakykyä mahdollista riittävästi ja objektiivisesti arvioida vain etävastaanoton tietoihin perustuen. Kohdassa tutkimus- ja hoitosuunnitelma kerrotaan, miten lapsen hoito ja sen seuranta on järjestetty. Kohdassa arvio kuntoutustarpeesta ja kuntoutussuunnitelma kerrotaan lyhyesti lapsella toteutuva kuntoutus- ja varhaiskasvatuksen tukitoimet. Kohdassa vammaisetuudet kerrotaan, millä lailla sairaus vaikuttaa erilaisiin arjen toimiin, esimerkiksi liikkumiseen tai vuorovaikutukseen. Millaista apua lapsi näissä asioissa tarvitsee, millaisia kuntoutuksellisia toimia kotona tehdään, minkälaisia tukitoimia on koulussa tai varhaiskasvatuksessa tai millaisia apuvälineitä lapsi tarvitsee.
Lausuntolomakkeen ohjetekstit antavat vihjeitä siitä, mitä asioita näihin kohtiin kannattaa kirjata. Lausunnossa kysytään myös, mistä alkaen potilaan arjessa selviytyminen on heikentynyt. Kehitysvammaisen lapsen vamma on synnynnäinen. Ero hoidossa ja huolenpidossa on kuitenkin iän karttuessa kasvanut verrattuna samanikäiseen lapseen. Koska mitään äkkinäistä muutosta ei ole tapahtunut, tässä tapauksessa on kirjattu arvioitu varhaisempi päivämäärä. Vammaistuki on tällaisessa tapauksessa mahdollista myöntää 6 kuukautta hakemusajasta takautuvasti. Loppuun lausunnon kirjoittajan tiedot. Seuraavana on vuorossa aikuisen vammaistukea varten kirjoitettu kuvitteellinen lausunto. Alkuun henkilötiedot. Kohta lausunnon tarkoitus valitaan aikuisen vammaistuki. Kohtaan diagnoosit kirjataan toimintakykyyn vaikuttavat sairausdiagnoosit tärkeysjärjestyksessä. Eniten toimintakykyyn vaikuttava sairausdiagnoosi kirjataan ensimmäiseksi. Monet sairaudet, kuten esimerkiksi verenpainetauti, eivät yleensä hoidettuna vaikuta toimintakykyyn, joten niiden kirjaaminen on yleensä tarpeetonta. Kohtaan sairaustiedot. Tässä on kirjattu sairauden alkuvaihe, olennaiset oireet, kliiniset löydökset, sairausdiagnoosin varmistaneet tutkimuslöydökset sekä diagnoosin ajankohta. Lisäksi on kirjattu potilaalle aloitetun lääkehoidon vaste. Kohdassa nykytila on kuvattu kliiniset statuslöydökset, jotka lääkäri on vastaanotolla tehnyt. Päiväys varmistaa, että tiedot ovat ajankohtaiset. Erityisesti jos potilaan tilanteessa on mahdollista vielä tapahtua muutoksia suuntaan tai toiseen, nykytilan kuvaus ei saisi olla kovin vanha. Yhteenvedossa on todettu, että sairausdiagnoosi on pysyvä, mutta sairauden ennusteen arviointi ei ole mahdollista. Kohdassa toimintakyky on kuvattu potilaan pärjäämistä työssä ja siellä tehtyjä järjestelyitä sekä sairauden vaikutuksia liikuntaharrastukseen. Lausunnosta tulisi käydä ilmi, onko havainnot nykytilasta ja toimintakyvystä tehty vastaanotolla vai etänä. Lausunnon laatijan on hyvä pohtia, onko nykytilaa ja toimintakykyä mahdollista riittävästi ja objektiivisesti kuvata vain etävastaanoton tietoihin perustuen. Kohdassa tutkimus- ja hoitosuunnitelma kerrotaan, miten potilaan hoito ja seuranta on järjestetty ja mikä on nykylääkitys. Kohdassa kuntoutustarve ja kuntoutussuunnitelma kerrotaan lyhyesti ajankohtaisesti toteutuva kuntoutus ja aiempi jo toteutunut kuntoutusinterventio, mikä on kuntoutuksen tavoite. Kohdassa vammaisetuudet kerrotaan, millä lailla sairaus vaikuttaa erilaisiin arjen toimiin, esimerkiksi liikkumiseen, itsestä huolehtimiseen, vuorovaikutukseen, kodinhoitoon tai asiointiin kodin ulkopuolella. Minkälaista apua potilas näissä asioissa tarvitsee? Minkälaisia apuvälineitä potilas mahdollisesti tarvitsee? Lausuntolomakkeen ohjetekstit antavat vihjeitä siitä, mitä asioita näihin kohtiin kannattaa kirjata. Osin tähän kohtaan kirjattavat tiedot voivat olla päällekkäisiä kohdan toimintakyky kanssa. 2 kertaan ei ole tarpeen kirjata samoja asioita. Tärkeämpää kuin se, mihin kirjaa, on se, että kirjaus tulee tehtyä. Kelassa kyllä luetaan koko lausuntolomake. Lausunnossa kysytään myös, mistä alkaen potilaan arjessa selviytyminen on heikentynyt. Useinkaan ei ole olemassa ihan tarkkaa päivämäärää, jonka tähän voisi laittaa. Silloin kannattaa etsiä esimerkiksi kuukausi- tai vuositasolla soveltuvin. Loppuun lausunnon kirjoittajan tiedot. Kiitos mielenkiinnosta.